Jormakka on rightipuolen pelaaja, Komarov leftipuolen pelaaja, näin saadaan kätiset toimimaan ja sitten tulee aika rajusti vedetään siinä Jormakka pystyyn ja kumpikaan näistä Hermanneista ei seuraa tilannetta. Kädet ovat pystyssä kuin Paavilla ja sitten taas seurustellaan. Nyt täytyy kyllä ihan katsoa, mitä siinä Jormakalle oikein tapahtui. Hänet vedettiin aivan pystyyn siinä omalla siniviivalla jättösyötön jälkeen. Ja nyt tulee tilanne vielä uudestaan ja katsotaan ja tuomitaan vasta sitten näin. Ja aivan törkyinen taklaus. Ja nämä kaksi länsinaapurin Hermannia, kumpikaan ei näe mitään. Aivan uskomatonta touhua tämän tason pelissä. Se on aivan päivänselvä ulosajon paikka. Se nyt ei tietysti paljon lohduta, jos Jormakka siinä pahasti loukkaantuu. Se on Vadim Shipachyov, joka vetää siinä Jormakkaa suoraan päähän. Ja nyt siellä on Olli Jokinen neuvottelemassa. Ja nyt täytyy kyllä sanoa, että toivottavasti täällä kun direktoraatti puuttuu näiden pelaajien sähläämiseen aina, niin nyt on kyllä syytä puuttua jo tämän tuomarikaksikon sähläilyyn myöskin. Kyllä tämä on niin tolkuttoman surkeaa ollut tämä esitys tähän mennessä. Jatkuvasti kummallisia tuomioita. Kumpikaan ei nähnyt mitään. Mitään ei tapahtunut ja Pekka Jormakka on kentän pinnassa. Ja kyllä tämä on se jääkiekkoilun se kaikkein kauhein asia, josta viime vuosina on puhuttu vaikka kuinka paljon. Sitä kutsutaan siis nimellä pelaajien kunnioittaminen. Ja Vadim Shipachyov näytti siinä, tämä 27-vuotias SKA-pelaaja näytti, mitä se tarkoittaa tämän päivän kansainvälisessä jääkiekossa. Vedä kaveria päähän. Pappakin alkaa täällä vähän kuumentua, ei mitään muuta voi sanoa, kerta kaikkiaan. Voi luoja paratko ja toivon, että Nurminen on myöskin hereillä siellä cornerissa. No kyllähän täällä hereillä ollaan aivan uskomaton pommi. No siis todellinen idiootti tää Shipachyov, kyllä. Eihän nyt tällaista voi, että vaikka tässä nyt itse kukin kovasta pelistä tykkää, niin tuohan nyt ihan vahingoittamisyritys. Että kyllähän tosta pitäisi lähteä suurin piirtein kisoista ulos tollasesta tempusta. Et ei riitä, että kattoo tossa, että nyt osun päähän. Niin sen lisäksi vielä vetää vähän sen sinne perään. Ja se voi olla, että on kisat ohi tossa noin. Niskat retkahtaa, niin se on iso vamma siinä. Et en mä tiedä, mistä näitä seppiä tänne riittää tänne kisoihin. Eilen USA-Sveitsi-peliä hylättiin 2 ihan päivänselvää maalia Sveitsiltä. Ja nyt tällainen idioottituomio. Mitä ne tuomarit tuolla tekee? Aika vähän pitäisi katsella peliä. Niin en voi käsittää. Kyllähän tää erittäin pahalta nyt tää Jormakan tilanne näyttää. No kyllä se on paha, hei. Silloin kun on paarit kentällä eikä uskalleta äijää liikuttaa, niin kyllä siellä on iso riski, että siellä on oikeasti jotain niskassa nyrjähtänyt tosi pahasti. Ja onneksi siellä on aika paljon ihmisiä ja varmaan homma hoituu, mutta kyllä niinku huolestuttaa, kun ei mikään osa niinku ropasta liiku, ei jalat liiku eikä mikään. No jos nyt tässä tämän vaikutusta tähän peliin tässä vaiheessa nyt yritetään arvioida, miten tämä tulee vaikuttaa ottelun jatkoon? No siis onhan tää niinku sokeraava aina Suomen joukkueelle, kun joku tollainen tapahtuu, että miten tähän reagoidaan, että kostaa ei pidä lähteä, että pitää pelata ja olla kova muuten, että siellä on huolestuneita ilmeitä. Kyllä niin kuin mun mielestä Erkka nyt reagoi ihan oikein, että tekisi varmaan mieli kävellä tonne luo ja vähän ravistella noita tuomareita. Et vaikka rauhallinen mies on, me ollaan kaikki tiedetään, miten rauhallinen Erkka on, miten se suhtautuu tähän hommaan, mutta kyllä nyt on niin kuin ihan oikealla asialla, että pitäisi tonne vaan talsia ja vähän heilutella Ruotsin poikaa. Ja kyllähän tässä nyt tätä tuomarityöskentelyä viimeistään tämän jälkeen pitää nyt arvioida erittäin tarkasti. No, kaiken kaikkiaan. Olen itsekin miettinyt, että onko tämä taas kerran niinku ihan turhaa lässyttämistä, mutta sitten kun rupeaa tällaisia juttuja tapahtuu, niin tämä kyllä kertoo nyt siitä, että jotakin on ajanut aikaisemmin viheltämättä ja joka pelaaja rupeaa ottaa niinku omia oikeuksia, ekstra oikeuksia tuolla kentällä ja tekee tällaista todellista idioottimaisuutta. Kyllä tilanne on todella pelottava. Ensimmäisenä tässä tietysti on huoli Pekka Jormakan terveydestä. Se on ensimmäinen asia. Sitten seuraava asia on se, että miten todella tällaista voi enää tapahtua.
pelissä, joka on raavaiden miesten kova peli, niin täysin tilanteessa, jossa kaveri on luopunut kiekosta ja ollaan omalla puolustussiniviivalla. Ja sitten tulee 27-vuotias Vadim Shibachov, ensikertalainen arvoturnauksessa, ja tekee sellaisen tempun, jota äiti, äidinäiti ja kaikki äidin äiditkin häpeävät äiti Venäjällä äitien päivänä. Toivottavasti laskitte, montako äitiä tuli samaan lauseeseen. No. Tervetuloa hetkeksi myös studioon. Samalla kun kuvat viipyvät vielä Minskissä, mutta kyllä täälläkin aika kuumana katsottiin Sipachovin taklausta. No kun puhutaan vastustajan terveyden kunnioittamisesta, niin tässä ei ole kyllä mitään. Tämä on törkeä siltä osin. Se ei ole kyynärpää päähän. Kyynärpää on aika kiinni, kun tämä osumajuttu tulee, mutta siis täysin pimeästä kulmasta isolla jäällä vastapalloon. Totaali moraaliton teko. Mä oon sitä mieltä, että se tähtäisi päähän. Mä oon vahvasti sitä mieltä, että se ei kyynärpäällä, mä oon samaa mieltä, se ei osunut päähän. Mutta se, että niinku, näissä, se tapa, jos sä haluat, niin sit tollasen tehdä, niin menet siihen raiteille, pysähdyt siihen. Se efekti on silloin siihen kroppaan sellainen, että siitä lähtee ilmat pihalle ja näin poispäin. Mutta silloin siinä ei tapahdu mitään niin dramaattista kuin tässä näin. Eli vastaliikkeessä niin toisen pää liikkuu toiseen vastakkaiseen suuntaan. Ja varmasti oli pää iskeytyi jäähän tuossa kaatumisen yhteydessä. Ne vastaliikkeet, vastavoimat oli niin kovat siinä, että todella niin kuin moraaliton teko. Mä sanon kuitenkin sen, haluan sanoa tähän näin, että vaikka kuinka katsotaan, niin se pitää myöskin sanoa, että kyllä siinä Jormakkakin liikkuu mun mielestä huonosti. Siitä puuttuu itsesuojeluvaisto keskialueella.